seurakunnan häihin, kiitos Jumalalle. Ylistyslaulu kuninkaan häissä, sanoo näin Jeesuksen nimessä, psalmi 45. Musiikinjohtajalle lauletaan kuin Lilja, koorahilaisten mietepsalmi, laulu rakkaudesta. Ystävät, ja tässä on se jumalallinen rakkaus oikein, taivaallinen rakkaus. Hän on ensin rakastanut meitä, kiitos Jumalalle, niin me voimme rakastaa häntä. Aina tekijänä on oltava Jumala ja me olemme teon kohteena. Meistä kun tulee tekijöitä, me ruvetaan päälle päsmäröimään ja komentelemaan, niin kaikki menee pieleen. Mutta kun Jumala saa meitä täyttää ja käyttää pyhän nimensä kunniaksi, niin silloin alkaa menee ystävät oikein. Kun menee oikein Jumalaheissa asiat, ne tulee oikein sitten meidänkin edessä. Sydämeni tulvii ihania sanoja. Minä lausun psalmini kuninkaalle. Kieleni on taitavan kirjoittajan kynä. Sinä olet ihmislapsista ihanin. Suloisuus on vuodatettu huulillesi. Sen vuoksi Jumala siunaa sinua iäti. Nämä sanat saa omistaa jokainen uskova. Kun oikein masentaa ja väsyttää ja kaikki mättää ja kukkakin kasvaa vinoa ja kaikki menee niin kuin vinoon. Oikein ihanaa ottaa tämä. Me peili eteen kuule. Sinä olet ihmislapsista ihanin. Suloisuus on vuodatettu huulillesi. Sen vuoksi Jumala siunaa sinua iäti. Ja Kristuksessa on suloisuus vuodatettu meidän huulille. Mutta mitä ne meidän huulet, pitääkö ne sen suloisuuden? Anna pelastaa itsesi. Jeesus on sovittanut sinun syntisi. Se on kaikista suloisinta synnissä läträävälle ja synnin orjana, saatana orjana olevalle ihmiselle. Sinun syntisi on sovitettu. Anna sovittaa itsesi Jumala. Ne on suloisia sanoja. Sanooko meidän huulet näitä ihmisille? Vai ai, niin. Vai onko siellä tullut katkera lähde meille? Katkeruus on, ystävät, karmaisevaa. Mä kuuntelin tässä Kalevi Lehtisen vanhaa saarnaa joku päivä ja hän sanoi siinä ihanasti, että oli se tuhlaajapoika vertauksesta, että kuulkaa, että se nuorempi veli, hän oli syyllinen, hän tunnisti syyllisyytensä ja tunnusti ja vanhempi oli katkera, että sillä, joka on syyllinen, hän tietää, minkä takia hän kärsii, synnin takia. Hän tietää, että hänellä on paljon niin kuin helpompaa kuin sillä, joka on katkera. Koska katkera ihminen luulee, että hän on oikeassa. Hänellä on oikeudet olla tällainen. Hänellä on oikeus murskata toisia. Hänellä on oikeus kävellä toisten yli. Ajatella, hän ei tiedosta sitä itse, että hän tekee syntiä. Hän on tosi katkera. Hän myrkyttää itsensä ja hän myrkyttää ympäristöä. Minusta oli jotenkin viisaasti sanottu, että tämä, joka tunnustaa ja tunnistaa syyllisyytensä, että hänellä on helpompaa, koska hän tietää, minkä takia hän kärsii. Ja toinen ihminen ei tiedä, ei tajua sitä, että sen oman katkeruuden takia kärsii ja myrkyttää ympäristönkin. Halleluja. Niin. Vyötä miekka kupeillesi, sinä sankari, vyöttäydy kunniaasi ja loistoosi. Ja nämä pari jäi tätä 3 ja 4 ihan kun otat kuule joka aamu peilikuva heissä. Ei monta päivää mene, etteikö sinun suupielet rupea nousemaan semmoiseen yläasentoon. Ei varmasti, koska tämä on Jumalan sana, tämä on totta ja tässä on voima. Halleluja, kiitos Jumalalle. Ratsasta menestyksellisesti totuuden, nöyryyden ja vanhurskauden puolesta. Oikea kätesi opettakoon sinulle pelottavia tekoja. No oikea käsi, Jumalan oikea käsi, sehän on Jeesus. Kuvaa aina sitä voimaa. Herrahan meidän voimamme on. Mutta ajattele, nämä ratsasta mennään eteenpäin. Ratsasta mennään harvoin, että paikallaan ratsastetaan. Jotain kouluratsastusta voi olla, mutta normaalisti mennään eteenpäin. Totuuden, nöyryyden ja vanhurskauden puolesta. Ja kuka näin ratsasti ja toimi täällä maan päällä? Jeesus. Jeesus. Aina teki totta. Aina. Aina oli nöyrä. Aina oli nöyrä. Hyvänen aika. Ja hän oli vanhurskas.
Kiitos Jumalalle. Halleluja. Ystävät, jotenkin mitä Marjatta tuossa toi Herran ilmoitusta murti sillä tavalla, että nämä elementit, jos puuttuu, niin me olemme vaan myrkyttäjiä, hirveän katkeria ja juoruilijoita. Ei meillä ole mitään todellista totuutta, eikä ole nöyryyttä, eikä vanhurskautta. Me emme ole silloin Jeesuksen palvelijoita. Ja sitten me odotamme valtavaa herätystä ja me toimimme täysin vastoin, mitenkä Jeesus toimi. Hänen on oltava kaikessa meille esikuva, tai sitten hän ei ole meille esikuva missään. Hän haluaa sen ehdottomasti olla meille Herra. Halleluja. Sinun nuolesi iskeytyvät terävinä kuninkaan vihollisten sydämiin, kansat kaatuvat allesi. Jumala, sinun valtaistuimesi pysyy ikuisesti. Sinun kuninkuutesi valtikka on oikeuden valtikka. Sinä rakastat vanhurskautta ja vihaat laittomuutta. Sen vuoksi on Jumala, sinun Jumalasi, voidellut sinua iloöljyllä enemmän kuin kumppaneitasi. Mirhalta, aaloelta ja kassialta tuoksuvat kaikki vaatteesi. Norsunluupalatseista sinua ilahdutetaan kielisoittimilla. Kuninkaiden tyttäret ovat kaunistautuneet kalleuksillasi. Kuningatar seisoo oikealla puolellasi Oofirin kullassa. Kuule tytär, katso ja kuuntele tarkoin. Unohda kansasi ja isäsi kotiin. Kuningas on mieltynyt sinun kauneuteesi. Hän on herrasi. Heittäydy maahan häneen eteensä. Jeesus on meidän kuninkaamme. Jeesus on meidän kuningaste kuningas ja Herra Herra. Ja ajatelkaa, hän on mieltynyt meihin. Se on jos ihan käsittämätöntä, että kun me töpeksitään ja langetaan ja epäonnistutaan ja ihan surkeita välillä, että tuntuu, niin, että hän on mieltynyt, koska hän on muuttumaton Jumala. Ajatelkaa. Sen takia meidän kannattaa turvata siihen, mikä on muuttumatonta. Jumalan sana. Tuntuu minusta tai sinusta miltä tahansa, kun sana sanoo, että Herra on mieltynyt sinuun. Minkäs teet? Saata sinä mutruilla ja nutruilla ja vaikka, mutta kun Herra on mieltynyt sinuun. Kauanko jaksat kuule narista ja nurista, kun Herra on mieltynyt sinuun? Et kovin kauan, et varmaan jaksa, kun rehellinen haluat olla. Halleluja. Ei mikään ole niin parempaa kuin saada se isän hyväksyntä, isän mieltymys. Ja se on vain Jeesuksessa. Jeesuksessa isä on mieltynyt meihin. Kiitos Jumalalle. Halleluja. Valtava Jeesus. Tytär Tyyros ja kansan rikkaimmat etsivät lahjoillaan suosiotasi. Kuninkaan tytär kaikessa loistossaan on sisähuoneissa. Kultakudosta on hänen pukunsa. Ystävät, Jeesus on antanut meille kaikista parhaan puku. Ei tahraa ole morsiamessa. Ei tahraa eikä ryppyä, sanoo Jumalan sana. Ajatelkaa. No mistä ne meidän rypyt tulee? No ei ne tule Jumalasta, ne tulee meidän itsestä. Pahan ilkisestä luonteesta ja pirullisesta lihasta. Eikä vaan itsellä, me tehdään toisillekin ryppyjä. Niin se on. Kuinka paljon ollaan tehtykin. Mutta Jumalan antamat vaatteet ei ole likaiset eikä ryppyset. Ne on kaikista ihanimmat. Jeesuksen verellä valkaisut oikein. Kiitos Jumalalle. Kirjailussa vaatteessa hänet saatetaan kuninkaan luo. Neitsyet, hänen ystävättärensä, seuraavat häntä. Heidät tuodaan sinun luoksesi. Iloiten ja riemuiten heitä saatetaan. He tulevat kuninkaan palatsiin. Me ollaan häihin matkalla, ystävät kalliit. Joskus tulee oikein satuttaa, että isä anna anteeksi, että me ollaan kuin hautajaisiin menossa, uskovat. Ja me ollaan häihin matkalla. En mä ole ikinä nähnyt niin surullista hääporukkaa, enkä nyt tarkoita sitä, että Jumalan rakkaudessa murtaa meitä ja ei, vaan meidän se perusolemus tuolla arjen keskellä, niin ei se tuo yhtään kunniaa Jumalan nimelle. Vaan tulee ihan, että kylläpä se huonosti Jumala hoitaa noita lapsiaan, kun ne noin valittaa aina. Huono kuva annetaan Jumalasta
Mä tietoisesti haluan, että en halua nurista narista. Löydän itteni siitä, mutta Pyhä Henki aina muistuttaa. Ja sitten mä, Herra, anna anteeksi. Sinä olet Jeesus, minun iloni. Tuntu miltä tuntuu. Halleluja. Niin. Valtava Jeesus. Sinun poikasi nouskoot isiesi sijaa. Sinä asetat heidät ruhtinaiksi koko maahan. Minä teen nimesi muistettavaksi polvesta polveen. Sen vuoksi kansat kiittävät sinua aina ja ikuisesti. Eli Suomessakin on sukuja, missä on monta sukupolvea uskossa. Isä on kertonut pojalle, poika taas pojalle, äiti tyttärelle ja he ovat tulleet uskoon. Suomessa on paljon tällaisia sukuja. Polvesta polveen Jumala haluaa, että se etenee meilläkin polvesta polveen. Me kerromme lapsillemme ja lapsemme jatkavat sitä eteenpäin. Miten hyvä tuo meidän Jeesus on. Halleluja. Kiitos Jumalalle. Ja nyt mennään Jeesuksen puheeseen. Tämä on oikein ihanaa. Hänen sanansa. Käymme tänään Johanneksen 16. luku ja 15. luvusta otetaan tähän jakeesta 17 eteenpäin ja sitten 16. luku perään Jeesuksen nimessä. Johannes 15 ja 17 eteenpäin. Sen käskyn minä annan teille, että rakastatte toisianne. Jotenkin mietin, että tämä on omalla kohdalla kenty korkealta. Kaikista laiminlyödyn käsky. Ei ihme, jos on kuivaa. Ennen oli kuninkaan käsky, jos et totellut, niin se oli kuolema. Henki pois. Olisiko tämä, ystävät, se hengettömyyden syy, kuivuuden syy seurakunnissa Jumalan kansan keskellä? Me ollaan rikottu kuninkaan käskyä vastaan. Me ei rakasteta toisiaan. Me voimme sanoa huulilla, mutta meidän elämä, emme pidä yhteyttä. Emme tue, kun joku epäonnistuu, emme ole nostamassa, emme ole kantamassa. Ystävät, meillä riittää työtä. Ei kukaan Jumalan valtakunnan ihminen saa sanoa, että ei ole mitään työtä. Hei, haloo, varmaan on. Niitä auttaa, niitä autettavia riittää ja langenneita pitäisi nostaa, heikkouskoista hoivata. Kyllä riittää työtä heille, ihan varmasti, ystävät kalliit. Ja rakastettaisiin toisiamme niin kuin Jeesus on meitä rakastanut. Jos maailma vihaa teitä, tietäkää, että se on vihannut minua ennen teitä. Tämä aina helpottaa, että aina Jeesus on ensin, koska maailma vihaa meitä. Kyllä se tulee meidän elämässä ja tilanteessa, työpaikalla ja muuten perheessä, sovuissa. Se tulee esille, jotka maailman lapsia ovat, niin he vihaavat ja tekevät kiusaa tavalla ja toisella. Mutta ne on ensin vihannut Jeesusta. Että Jeesus on aina ensin. Sen takia me otamme ihan eri tavalla ne asiat, kun Jeesus on aina siinä edessä. Hän suodattaa ne. Mutta myös sitten, mitä meidän kautta tulee, että Jeesus on minunkin eessä koko ajan. Mitä mä teen? Joku sylkee mua. Ei, mä voin Jeesusta sylkästä. Kyllä se osuu häneen se vieraankin sylky, mutta niin osuu minunkin sylky, jos minä näin jatkan. Ja tänä päivänä uskovat valitettavasti sylkee toisiaan. Puhutaan pahaa, juorutaan. Ystävät, se sattuu Jeesukseen ja se pitäisi meidän lopettaa, jos me todella Jeesuksen seuraajia ollaan. Halleluja, kiitos Jumalalle. Jos te olisitte maailmasta, se rakastaisi omansa, mutta koska te ette ole maailmasta, vaan minä olen teidät maailmasta valinnut, sen tähden maailma vihaa teitä. Muistakaa, mitä sanoin teille. Ei palvelija ole herraansa suurempi. Jos ihmiset ovat vainonneet minua, he vainoavat teitäkin. Jos he ovat noudattaneet minun sanani, he noudattavat myös teidän sananne. Tämän kaiken he tekevät teille minun nimeni tähden, koska eivät tunne häntä, joka on minun lähettänyt. Ja ystävät, eikö enää Jumalan kansa tunne Herraansa? Tuomarien kirjassa on viimeinen jae ja siellä on muullakin. Siihen aikaan ei ollut kuningasta Israelissa. Ja jokainen teki sitä, mikä omasta mielestä oli oikein. Tänä päivänä
Hyvin harva perustelee tekoja ja elämänsä mulle Jumalan sanalla. Minusta tuntuu. On yksi mielipide. Ja se sitten tuntuu, jos tehdään, ja myös tuntuu, jos ei tehdä. Hänen mielipiteensä mukaan. Elävä Jumala hallitsee kuninkaana edelleen. Kiitos Jumalalle. Halleluja. Valtava Jeesus. Ellei minä olisi tullut ja puhunut heille, ei heillä olisi syntiä. Mutta nyt he eivät voi mitenkään puolustella syntiä. Ystävät, sen takia määrätyt asiat, niin ne on sanottava. Synti on sanottava synniksi. Ei se auta sitä synnin orjana olevaa yhtään, että niitä lähätellään, niitä läpätellään, niitä syntejä. Syntistä tulee rakastaa ja auttaa, mutta syntiä tulee vihata, koska se tuhoaa ihmisen, se tuhoaa ihmissuhteen, se tuhoaa myös Jumalan suhteen. Se on esteenä, on meidän Jumalan suhteelle synti. Niin se, ystävät, on. Valtava Jeesus. Joka vihaa minua, vihaa myös minun isäni. Ellen olisi tehnyt heidän keskuudessaan sellaisia tekoja, joita kukaan muu ei ole tehnyt, ei heillä olisi syntiä. Nyt he ovat nähneet minun tekoni ja kuitenkin vihaavat sekä minua että minun isäni. Ja ystävät, kun Herra alkaa tekemään niitä tekoja, ja täälläkin on tapahtunut niitä, ja tulee, niin ei kaikki tykkää, ei kaikki rakasta. Jotkut nostaa oikein vihaa. Niin. Minullakin on kuulemma joku patteri ja sähköjohto, ja mä kosketan ja ihmiset kaatuu. Minä en ole vielä löytänyt sitä sähköjohtoa, se on johonkin piilotettu varmaan. Tällaisia. Oikein naurattaa, että eikö parempaa tekemistä uskovilla ole. Mutta joka löytää sen, niin saat vaikka pitää sen sitten ja saat käyttää sitä, jos löydät sen. Minä en tiedä, että mulla sellaista olisi. Mutta Herrahan se nämä kaikki tietää. Kiitos Jumala. Kiitos. Halleluja. Nyt he ovat nähneet minun tekoni ja kuitenkin vihaavat sekä minua että minun isäni. Mutta sen sanan pitää toteutua, joka on kirjoitettuna heidän laissaan. He ovat syyttä vihanneet minua. Ja ystävät, näin se on, kun me Jeesusta seurataan, vaikka me kuinka halutaan ja tehdään, saadaan armosta tehdä oikein, niin jotkut vaan ne syyttä vihaa meitä. Mutta silloin me pitäisi kiittää Jumalaa, että me olemme Jeesuksen seuraajia, kun edes vähän tapahtuu meille niitä asioita, mitä Jeesus esikuvaa sai kokea elämänsä aikana. Näin se, ystävät, on. Halleluja. Kun puolustaja tulee, jonka minä lähetän teille Isän luota, niin hän totuuden henki, joka lähtee Isän luota, todistaa minusta. Aina kun mietitään, pitäisikö todistaa tuolla, kun tuo ihminen on surkeassa tilassa ja sitten mikä on, pitäisiköhän todistaa sille Jeesuksesta. No kuule, jos sinä olet uskova ja Pyhä Henki sinussa vaikuttaa, niin Pyhä Henki sinussa haluaa todistaa Jeesuksesta. Aina vaan Pyhä Henki muistuttaa minullekin, kehu Jeesusta. Kehu Jeesusta. Ja eikö ihaneta, että saa kehua heti parasta, ei jotain toiseksi parasta tai kolmasta. Saa kehua heti parasta. Halleluja. Myös te todistatte, olettehan olleet minun kanssani alusta asti. Tämän minä olen puhunut teille, ettette loukkaantuisi minuun. Teidät erotetaan synagogasta ja tulee aika, jolloin jokainen, joka tappaa jonkun teistä, luulee tekevänsä uhripalveluksen Jumalalle. Ja ystävät, me menemme Suomessakin siihen aikaan, sellaiset painot tulee, että meitä suomalaisiakin uskovia, meitä tapetaan sen tähden, kun me seurataan Jeesusta. Ei tehdä kompromisseja. Homous ja lesbous ei ole sairaus, se on synti. Se on edelleen synti ja synnistä on tehtävä parannus. Sitä syntiä ei voi saarnata taivaaseen. Se ei pääse, se on tuho sellaiselle ihmiselle, jos vaan sanotaan, että kyllä sinä taivaaseen pääset. Pysy vaan homoudessa, mutta usko nyt Jeesukseen, niin pysyt vaan homoudessa. Ei! Mikään synti ei pääse taivaaseen. Ei pääse.
Sinne ei saa mennä muuttamaan sitä taivastietä. Jeesus on sovittanut ja tänäkin päivänä niin heitä tulee uskoon ja he itse kertovat, että Pyhä Henki näytti, että se oli synti ja he ovat vapautuneet siitä. Kiitos Jumalalle. Joka syntisen tunnustaa ja hylkää, saa armon, hänelle tapahtuu laupeus. Niin se ystävät on. Sen he tekevät teille, koska eivät tunne Isää, eivätkä minua. Tämän minä olen puhunut, että kun se aika tulee, te muistaisitte minun niin sanoneen. En sanonut tätä teille vielä alussa, koska minä olin teidän kanssanne. Nyt minä menen lähettäjäni luo, eikä kukaan teistä kysy minulta, minne sinä menet. Murhe täyttää sydämenne, koska olen sanonut tämän teille. Mutta minä sanon teille totuuden. Jeesus sanoo aina totuuden, se on ihana. Teille on hyväksi, että minä menen pois. Ellen mene pois, ei puolustaja tule teidän luoksenne, mutta mentyäni pois, minä lähetän hänet luoksenne. Ajatelkaa, kun Jeesus kulki, hän oli täynnä Pyhää Henkeä, mutta kun hän lähti pois, hän lähetti Pyhän Hengen kaikkialla läsnä olevan Jumalan. Halleluja. Jotain ihmeellistä. Saatana on luotu olento, ei hän voi olla kuin yhdessä paikassa kerrassaan. Jumalan Pyhä Henki, kaikkialla läsnä oleva Jumala, kirkastaen Kristuksen. Hän oikein odottaa, missä hän saa kirkastaa Kristuksen. Kenen kohdalla? Eikö kukaan palvo Jeesusta? Eikö koko sydämisesti todista seuraa Jeesusta? Missä minä saan kirkastaa Kristuksen? Olisiko se oikein odottaa, missä hän saa kirkastaa Kristuksen? Koska hän ei kirkasta meitä ihmisiä, hän kirkastaa vain Jeesuksen. Kiitos Jumalalle. Kiitos. Ettei me mennä ihmistitteleillä ja millään ihmisopilla ja korskalla. Halleluja. Kiitos Jumalalle. Ihmeellinen Jeesus. Halleluja. Valtava Jeesus. Ihana Jeesus. Ellen mene pois, ei puolustaja tule teidän luoksenne. Mutta mentyäni pois minä lähetän hänet luoksenne. Ja Pyhä Henki lähetettiin ja helluntaina. Ja kiitos Jumalalle siitä, että Jeesus ei ikinä valehtele. Aina tapahtuu, kun hän sanoo. Kun hän tulee, hän osoittaa maailmalle todeksi synnin, vanhurskauden ja tuomion. Synnin, koska ihmiset eivät usko minuun. Ja tämä on, ystävät, se suurin kadottava synti. Ihmiset saa kuulla sanoman Jeesuksesta, pelastajasta, ja he torjuvat Jeesuksen. Niin kuin Pilatus, mitä teemme Jeesukselle? Se on niin vakava paikka, kun ihminen ensimmäisen kerran saa kuulla pelastussanoman. Mitä ihminen tekee Jeesukselle? Kuulee toisen kerran, taas torjuu, kolmannen torjuu. Ihmisiltä tulee torjuja, paaduttaa. Ihminen paatuu, hei. Opetuslapsetkin paadutti sydämensä. Ei me olla yhtään kukaan minusta alkaen siitä pois. Ja sitä saa välillä itkeä, ettei paaduttas sydäntää. Sen takia me tarvitaan sitä murtumista. Kiitos Jumalalle. Ihana Jeesus. Ja 10. Vanhurskauden, koska minä menen Isän luo, ettekä te enää näe minua. Ja tuomion, koska tämän maailman ruhtinas on tuomittu. Saatana on jo tuomittu, ajatelkaa, ja se koittaa viedä ihmisiä siihen hänen tuomionsa. Ei, me haluamme Jeesuksen kirkkauteen. Me haluamme siihen ikuiseen armokirkkauteen. Ei lähdetä enää vihollisen kanssa minkäänlaisiin vehkeilyihin. Se on valheen isä. Älä minä, äläkä sinä kuulija, missään asiassa lähde valheen tielle. Siellä on aina takana saatana. Isä on aina kaikessa, niin se on valheen isä, sanoi Jeesus. Ja siinäkään niin Jeesus ei varmasti valehdellut. Minulla on teille vielä paljon sanottavaa, mutta te ette nyt voi ottaa sitä vastaan. Ja ystävät, ei se ole meidän elämää, että semmoinen yksi humaus ja sitten me on niin kuin kaikki saatu ja rallalalalalala tässä mennään. Ei. Joka päivä armo on uusi. Aina Pyhä Henki avaa ja silloin tulee, että me vähetään ja Jeesus saa lisää tilaa meissä. Se on päivä kerrallaan sen armovaikutuksen mukaan. Niin se menee. Voiko me haluttaisiin, että semmoiset
peninkulmasaappaat, niin minähän loikkisin kaikkien noiden uskovien ohi sinne eteen. Joo, ei ole kuule. Kyllä tuntuu välillä, että joku ihmeellisesti laittaa mun kengissäni solmia ja kengännauhat yhteen ja minä kompuroin sitten. Ei pääse mihinkään. Niin. Ehkä se on se Jumalan armo, ettei me noustaisi liian korkealle omassa voimassa, vaan Herran armon voimassa. Kiitos Jumalalle. Mutta kun totuuden henki tulee, hän johdattaa teidät kaikkeen totuuteen. Hän ei puhu omia ajatuksia, vaan minkä hän kuulee, sen hän puhuu ja hän ilmoittaa teille, mitä on tuleva. Jotenkin ihmiset elää niin tässä ajassa, että ne ei näe yhtään tulevaa. Jeesus on tulossa. Miksi oli ennen herätyksiä? Odotettiin Jeesusta. Oikein jännä odotus oli porukka. Ne odottiin koko ajan Jeesusta. Ja ne eli koko ajan, että hei, Jeesus voi tulla, vielä on paljon todistettavaa, vielä on paljon voitettavaa. Yhtään mietitty, onko töitä. Oli. Töitä oli ihan yllin kyllin. Niin. Tänä päivänä ei haluta nähdä niitä töitä, vaan haluttaisiin niin kuin viilistellä vaan. Ystävät, me olemme täällä maan päällä vielä tosi vajavaisina työkentällä. Ja meillä on vielä työtä jäljellä, koska jos ei olisi meidän kohdalla enää työtä, niin monta se on kirkkaudessa. Eli meillä on vielä paljon ystävät hommia. Halleluja! Kiitos Jumalalle. Hän kirkastaa minun, sillä hän ottaa minun omastani ja ilmoittaa teille. Kaikki mitä Isällä on minun. Siksi minä sanoin, että hän ottaa minun omastani ja ilmoittaa teille. Vielä vähän aikaa, niin te ette enää näe minua, ja taas vähän aikaa, niin te näitte minun. Silloin jotkut hänen opetuslapsistaan kyselivät toisiltaan, mitä se tarkoittaa, kun hän sanoo meille vielä vähän aikaa, niin te ette näe minua, ja taas vähän aikaa, niin te näitte minun. Ja minä menen Isän luo. He jatkoivat, mitä se tarkoittaa, kun hän sanoo vielä vähän aikaa. Emme ymmärrä, mistä hän puhuu. Kun Jeesus huomasi, että heillä oli jotakin kysyttävää häneltä, hän sanoi, sitäkö pohditte keskenänne, että minä sanoin vielä vähän aikaa, niin te ette näe minua, ja taas vähän aikaa, niin te näitte minun. Totisesti, totisesti minä sanon teille, te joudutte itkemään ja valittamaan, mutta maailma iloitsee. Te joudutte murehtimaan, mutta teidän murheenne muuttuu iloksi. Ja ystävä, sinä, joka kannat murheen taakkaa tänä päivänä, niin on valtava lohtu. Se muuttuu jossakin vaiheessa iloksi. Totisesti. Se muuttuu, ystävä, iloksi. Ja silloin oikein repeää, niin kuin Pentti repesi pari viikkoa sitten Pielaveillä. Mut teki oikein ihanaa, kun tuo rakas veli oikein pyhä henki valtasi ja täytti. Niin tarvitaan enemmän oikeanlaista repeämistä, kun monet pitää sillä sisällä vaan, sinne minä kerään kaikki. Aina tulee hakea voimaa ja tulee hakea iloa ja minä säilytän sen tänne sisälle näin. No kyllä jossakin vaiheessa repeää. Niin. Käy kaupassa, niin muovikassi laita tavaraa, niin jossakin vaiheessa, vaikka olisi kuinka vahva kassi, niin jossakin vaiheessa se repeää, kun sinne niin paljon tavaraa laitetaan. Niin se on, ystävät, tässäkin vaiheessa. Ja Jumalalla on huumoriakin, hän tietää, missä vaiheessa hän sinut ehkä tänään tai huomenna sitten oikein repäisee ilosta kahtia. Kiitos Jumalalle. Halleluja. Ihmeellinen, ihmeellinen Jeesus. Penatoi tuossa alussa, niin tuli niin ihanasti, aina Herra antaa vahvistaa tämän, kun puhuu siitä synnytystouhusta, niin ja 21 oikein. Kun nainen synnyttää, hän tuntee tuskaa, koska hänen hetkensä on tullut. Mutta kun hän on synnyttänyt lapsen, hän ei enää muista ahdistustaan sen ilon tähden, että ihminen on syntynyt maailmaan. Ja niin se, ystävät, on, että kun joku tulee uskoon, niin aina Herra muistuttaa, joku on rukoillut jo ensin. Joskus saamme olla itse paastossa ja rukoilemassa, ja se on tuskaa. Se on taistelua, tuskaa.
Mutta sitten kun ihminen tekee uskon ratkaisu ja saat siunata sen ihmisen, se on kuin syntymähetki. Saat siunata taivastielle, taivas iloitsee. Voi mikä ilo ja riemu on. Että tätä pääsisi jokainen Jumalan lapsi kokemaan. Ei ole mitään kateutta, riitaa, vaan haluaa, että hei siuna enemmän vaan, sulle vaan enemmän noita lapsia synnytettäväksi. Jumalan valtakuntaa, koska sehän kaikki tapahtuu Jumalan voimasta, ei meidän voimasta. Mutta saamme olla siinä mukana siinä synnytyksessä. Kiitos Jumalalle. Tekin tunnette nyt tuskaa, mutta minä näin teidät jälleen ja teidän sydämenne iloitsee, eikä kukaan ota teiltä pois iloanne. Ja sitten mä mietin, mihinkä on uskovat osannut hukata se ilon, jonka Herra on meille antanut. Ilo Herrassa on teidän väkevyytenne, alkukielellä Herran ilo teissä on teidän väkevyytenne. Eikö me anneta Jumalan iloa virrata? Me voidaan pysäyttää se. Kuollut meri, sinne laskee koko ajan raikasta vettä, mutta kun ei ole laskuojia, se käy kuolleeksi todella. Niin se on meilläkin. Jumala vuodattaa raikkaita virtoja koko ajan, mutta enpä kerro kellekään, enpä siunaa tuotakaan, enkä tuo. Niin, ja katkeroidut kuulee, ja ei ole laskuojia. Uskova pitäisi olla oikealla tavalla rikkinäisi ihminen, eli oikein vuotava ihminen. Jumalan kirkkautta ja läsnäoloa. Eikö se ole ihaninta kertoa Jeesuksesta? Antaa Jeesus ihmisille. Yhtään ei sulta vähene, kun annat Jeesusta ihmisille. Niin. Lisää tulee vaan kuulee ja alkaa olla ilo jakamaan niin kuin pois toisille Jeesusta, koska hän pitää huolen, että tämäkin astia saa sitten aina täyttyä. Kiitos Jumalalle. Halleluja. Sinä päivänä te ette kysy minulta mitään. Totisesti minä sanon teille, mitä ikinä te anotte Isältä minun nimessäni, sen hän antaa teille. Ja mikä on kaikista ihaninta, perheissä syntyy lapsia. Jumalan perheessä, seurakunnassa syntyy lapsia. Niin. Karskimmatkin miehet, niin voi kun ne löpöttää, varsinkin lastenlapsille, voi kun ne löpöttää ja löpöttää. Se on niin ihanaa, eikö ole? No jos ei lapsia synny, niin kyllä se aika kuivaksi käy. Niitä vanhoja juttuja kuunnella vaan yhtä aikaa vanhenevien ihmisten kanssa. Lapsi tuo aina elämää. Hautuumaalla on hyvin hiljasta, synnytyssairaalassa on meteliä. Halleluja. Me ollaan jotenkin niin ihan järkyttäviä, että ollaan jalkapallon jääkiekkopelissä. Joo! Kyllä on. Sitten seurakunnassa niin ei yhtään, ihan hiljaa niin kuin toteaa. Miten se muuttuu semmoisen zombiksi se ihminen? Halleluja. Kun usko elävä, väkevä, aktiivinen, voimallinen on. Halleluja. Tähän asti te ette ole anoneet mitään minun nimessäni. Anokaa, niin te saatte, että ilonne olisi täydellinen. Ei me ystävät, me lähdetään omassa nimessä anomaan. Sen takia aina juutalaiset rukoukset on Isä meidän, aina meille. Ei minulle, meille. Ja se tarkoittaa, ystävät, sitä, että me anotaan Jeesuksen nimessä, mitä tuottaa hänen nimelle kunnia, kun ihmisiä tulee uskoon, kun syntyy lapsia, Jumalan valtakuntaa, Jumalan seurakuntaa. Jos meillä ei ole sitä motiivia, niin ystävät, hyvin vähän meille tulee rukousvastauksia. Mutta kun meillä on se kaikista suurin tarve, että lapsia syntyy, niin kaikki muu Jumala pitää huolen ja tulee. Varmasti tulee, ystävät, kalliin. Halleluja. Anokaa, niin te saatte, että ilonne olisi täydellinen. Me jokainen muistetaan jouluja, lapsuuden jouluja ja näin. Eikö iloisinta, kun sain aikana, oli pula-aikakin vähän lahjapaketin ja sitten kun sai useamman lahjan, niin eikö ollut ilo aina suurempi kuin enemmän oli lahjoja? Eikö ollut? Vielä yksi paketti. Hei, vielä löytyi yksi. Ja isä tai äiti piilottanut vähän ja voi mikä riemu. Vielä oli yksi paketti. Ja Jumala on antanut meille lahjoja. Vanhurskauden lahja, uskon lahja, hyvänen aika, armolahjoja, palvelua varten. Ja mä ajatellaan, että se on minulta pois, jos Jumala antaa toiselle tiedon sanat tai terveeksi tekemisen lahjat on monikos.
Eihän se pois ole. Jumala haluaa antaa jokaiselle lapselle lahjoja. Hän on ne rikas isä. Hän antaa Pentille omat lahjat ja hänellä on varaa antaa mulle. Hän on varaa antaa sulle. Hän on varaa antaa Urpullekin. Kiitos Jumalalle. Halleluja. Valtava Jeesus. Näistä asioista minä olen puhunut vertauksin, mutta tulee aika, jolloin en enää puhu vertauksin, vaan kerron teille avoimesti isästä. Ja ystävät, eikö meidän pitäisi avoimesti uskovien puhua isästä tuolla julkisilla paikoilla? Me puhumme niin paljon kaikesta muusta, mutta eikö ykkösasia, että voi kun tuo Jeesus on ihana ja tuo Jeesuksen isä kaikki ovat ilman, voi kun hän on ihana, että hän lähetti Jeesuksen sovittamaan meikäläistenkin synnit. Tärkeä asia. Saadaan puhua muutakin, mutta Jeesus on tulossa. Niin jos joskus puhuttaisiin vähän enemmän Jeesuksesta. Halleluja. Sinä päivänä te anotte häneltä minun nimessäni, enkä minä sano teille, että pyydän isältä teidän puolestanne, sillä isä itse rakastaa teitä, koska te olette rakastaneet minua ja uskoneet minun lähteneen Jumalan luota. Ystävät, mikä voima on Jeesuksen nimessä? Jeesus, mä rakastan sua, sä oot ensin rakastanut minua. Ja mitä se tapahtuu, kun mä tunnustan sen rakkauden hänelle? Jeesus tykkää siitä, kuulkaa, eikä kyllästy siihen. Ei yhtään kyllästy. Niin kuin ei varmaan puolisotkaan kyllästy, kun toinen, varsinkin mies sanoo vaimolle, että rakastan, niin ei se varmaan kyllästy, vaikka joka päivä tai joka minuutti sanoisi. Niin vaimo ei sano, että no älä nyt aina. Niin. Eikä sitäkään varmaan liian usein puolisoille sanota. Se on ihan hyvä, ystävät sanoa. Niin. Harvemmin se viha sytyttää. Mä uskoisin, että se rakkaus sytyttää rakkautta. Niin se vaan on. Halleluja. Isä itse rakastaa teitä, koska te olette rakastaneet minua ja uskoneet minun lähteneen Jumalan luo. Jotenkin suomalaisilla on